Anna-Mari, annetaan pari vinkkiä polkuopiskelijoille tähän hakumenettelyyn. Eli nämä ylemmän tutkinnon opiskeluthan voi aloittaa myöskin polkuopiskelijana. Ja se haku polkuopiskelijaksi, sehän tapahtuu elokuun alussa avoimen ammattikortin kautta. Ja tähän liiketalouden ylempään tutkintoonhan me otetaan 5 opiskelijaa ilmoittautumisjärjestyksessä. Joo. Ja kaikkien hakijoiden tosiaan tulee olla kuitenkin valintakelpoisia. Ja se valintakelpoisuus tarkoittaa sitä, että heillä on tradenomin tutkinto takana ja 3 vuotta työkokemusta. Mutta jos ei ole kerennyt ihan sitä 3 vuotta työskennellä, niin toki niiden opintojen aikanakin sitten vielä pystyy täydentämään sitä. Kyllä. Ja polkuopiskelijat saavat saman ohjauksen kuin muutkin tutkinto-opiskelijat. Eli heille tehdään tämä henkilökohtainen opiskelusuunnitelma ja ohjataan myös tarvittaessa sitä opinnäytetyön aloitusta. Ja kun se 30 pistettä, mitä opintoja on täynnä siellä rekisterissä, niin voi hakea tutkinto-opiskelijaksi. Ja käytännössä sitten se hakeminen tarkoittaa sitä, että tehdään hyväksytty opinnäytetyösuunnitelma ja esitetään seminaarissa se. Ja tietysti pitää tulla siellä vielä sitten hyväksytyksi. Ja kaikki muut voi tehdä polkuopiskelijana, mutta sitten se varsinainen lopullinen tutkinnon suorittaminen täytyy tapahtua sitten varsinaisena opiskelijana. Kyllä, eli erittäin hyvä väylä päästä tutkinto-opiskelijaksi. Tervetuloa hakijaksi. Tervetuloa.